koulu lähetti mut tehtämään kuvata somalian mikä ero Suomen koulussa ja somalian koulussa on. Ja itse asiassa mä oon oppinut paljon tämän matkan aikana. معلم قاعد يديني ساعة. معلم قبل ياشي وياشي هرت فينا بحماش الربان فلي سكران قبل ياشي وياشي الله فدي سكران وياشي قبل ياشي الله كي أيك وحاء سبب كفري سكرين أنا. ويشيلتي سومالي. سو استغنار واحد افتين. ويشيلتي سومالي أصلا سيدا شيء ساعة أكل. لكن وقت كان اسبدل يروح حق أشحة أو حق دين تلحري ده هي الله قد يساعد مثلاً أنا أسكن ده تكيا تهتو تلا تبلا Hän tekee ruokaa sen hänen perheelleen. Hän sitten hän menee kouluun. Se tulee takaisin siivoo koti. Sitten kun se siivoo koti, se tekee taas välipala. Sitten kun se tekee välipala, niin sitten se siivoo taas koti. Me ei saa tekin tähän vai. Me ei saa muttiga. Miksi samana me ei saa tekin? Hei, kyllä kyllä. Ne. Mutta missä kuitenkin sattui? Kyllä. Ja? Kyllä. Okei. Missä vaan asiat kaksi päivää? Haa. Mitä? Aja. Mitä? Aja. Mitä? Aja. Mitä? Aja. Mitä? Aja. Mitä? Aja. Mitä? Ja miten me eletään, mitä ero siinä on. Niin kuin ihmiset on erilaisia, mutta eri paikoissa ja eri tilanteissa. Me asutaan kerrostalossa, meillä on tietokone, meillä on TV, meillä on kavereita, meillä on hauskanpitoa. Ja meillä on kaikki ok, mutta niillä ei ole hyviä taloja. Ja ne on iloisia vaikka siitä, että niillä on vaan. Niillä ei ole rahaa, vettä, paljon ruokaa, niin ne tekee kaikki vaikealla tavalla, mikä on itse asiassa todella surullista, koska me ei olla iloisia siellä, vaikka meillä on kaikkea. Ja sitten kun niillä ei ole mitään, ne on iloisia sen puolesta. Sitä mä en vaan ymmärrä. Se on vaikea ymmärtää. Oh,
olin 30. päivä lokakuuta Somaliaan. Ja me mentiin Hargeisaan, joka on niinku Somalian Somaliland, eli se on melkein samanlainen kuin Siberia ja Venäjä. Joten se oli jotain tässä kohtaa Hargeisa. Ja kirjoitat, mikä se Hargeisa? Tämä nimi vai? Joo. Mulla oli siellä hauskaa. Mä näin paljon ihmisiä, sokeita ihmisiä, jotka kerjää rahaa. Joka on yksi aina mies, joka on tai ihmisiä, jotka elää kaduilla. Se oli surullista. Mä näin monet ihmiset siellä, jotka jolla ei ole koti tai jotain. Mä oon iloisia sen puolesta, koska monet ihmiset on täällä sanoo, että mä en ole iloinen, että mä elän tavalla. Sun elämää varmaan niinku filmiltä ja et se on niinku tosi ihaltavaa, että miten sä jaksat olla niin vahva ja niinku, et kun sä jaksat elättää sun perheen ja että sä osaat kuitenkin arvostaa sun omaa elämää siellä ja et ole niinku sitä mieltä, että sulla olisi kaikki niinku tosi huonosti siellä, vaan että sulla on niinku omasta mielestäsi kaikki niinku asiat silleen ihan hyvin. Mitä koulu merkitsee sulle? No siis, että siellä näkee kavereita. Ja sitten niinku, tulevaisuutta ajatellen, että saa paremman työpaikan sille. Onko koulussa kiva, jos on, niin miksi? No, siellä näkee kavereja ja sitten jos on paska olo, niin sitten saa puhua paskaa kaikista. Mitä teet yleensä koulun jälkeen? No, mietin kavereiden kanssa aikaa ja luen kokeisiin, jos on sellainen, tai käyn soppailemassa. Missä niinku yleensä vietät kavereiden kanssa aikaa? No, keskustas kahvilla tai kävelemässä jossain tai soppailemassa. Onko sulla joskus tylsää vapaa-ajalla tai normaalissa elämässä? No, ei silleen. Tai jos ei ole kavereitten kanssa, niin siitä voi olla tylsää, mutta aika useasti vaan kavereitten kanssa. Onko sä tyytyväinen sun elämään? Joo, koska mulla on rakastava perhe ja kaverit ja koti ja ruokaa. Minkälainen ihminen olet luonteeltasi? No, positiivinen ja mä tykkään tutustua uusiin ihmisiin. Ja sit silleen aika kiltti ja tällainen niinku sosiaalinen. Mitä mieltä olet Padumosta? Haluaisitko tavata häntä joskus? No siis se oli sillä aika hieno kokemus niinku päästä juttelemaan niinku Padumolta silleen. Ja niinku, että niiden elämä on tosi erilaista.